tilaus Rocks Ilves 0-0. Tasainen ottelu on vielä täällä paikallaan. Mulle tiedot, mutta päävalmentajat Keith Armstrong ja Juha Malinen ja Ote Laajala, Olli Vahkala ja Antti Ohkonen Rocksista. Aloitetaan tuon Olli kanssa tuossa. Ymmärsin näin, että tämä oli sun ensimmäinen liigapeli. Kyllä tämä oli. Ikää jo joku verran kuitenkin, että nyt vasta ekaa liigapeliä. Oletko pelannut kuulemaan kaikilla sarjatasolla, mitä Suomesta löytyy? Joo, kyllä siinä näin on tainnut käydä. Eikä osaa lopettaa ajoissa. Se siitä on. Se on naisten jäsen. Se on niin, pitää siitä naisten sarjan. Miltä tuota tuntuu tulla kentälle tänään? Ihan upealta tietysti. Et oma Ilveksen joukkue, missä on elämänsä melkein pelannut, niin on se upeata aina kentälle ottaa joukkuetta. Ja tällaisessa hienossa taisteluvoitossa. Vaikka ei ollut ehkä maailman kauneinta jalkapalloa Ilveksiltä tänään, mutta oli kyllä aika isolla sydämellä taistelua ja upealla olla ollut. Kyllä. Olli, kysymyksiä. Hetkinen. Tosiaan Ilta-Sanomien kiinnosti tänään. Ilmeisesti ainakin nykyisen tilastosfäärin ennätys on pelannut kaikilla tasolla 4-6 veikkausliigaa. Okay. Onnittelut siitä, niin kerrotko lyhyesti, että missä joukkueessa olet kaiken kaikkiaan niin näin eri tasolla pelannut? Niitä on aika paljon. Sanotaan nyt. Löytyy Ilvestä ja Helsingin Kristania ja sitten Nokian palloseuraa ja Koskenmäen palloa ja Skotlannistakin löytyy muutama joukkue, mutta niitä on jonkin verran. Minkä kesänä pelasit jo ekat mestaruudet? Varmaan 16-vuotiaana. No mitä arvelet, onko tulossa edelleen vastuuta tällä kaudella? No se on tietysti tuosta vieressä olevalla herrasmiehellä käsissä ja mikä on joukkueen tilanne, mutta kyllä tämmöinen vanha herra on aina valmiina, kun tarvetta löytyy. Ei se siitä kiinni. Kiitos. Ja pidit vielä vähän niin kuin voittuna tätä ottelua, kun tuli tasapeli, että olit tyytyväinen tähän joukkueen esitykseen. No niin kuin sanoin, ei ollut maailman kauneinta jalkapalloa ja ei nyt ollut ihan miljoonia paikkoja tietysti meillä, mutta niin kuin sanoin, niin ei siinä Ropsillakaan tainnut paljon maalipaikkoja loppujen lopuksi sitten olla, että pidettiin kyllä aika hyvin ne poissa niiltä vaarallisilta paikoilta. Että siinä mielessä pitkä, vaikea vieras pelireissu, niin siinä mielessä piste on ihan hyvä, tyytyväinen siihen. Vielä kohdellisuus. Jos veitin, mennään sitten Anttiin ja Antti Ropkonen. Et taida olla yhtä tyytyväinen tälle vastustajalle. No ei, niin kyllä mun mielestä siinä meillä maalipaikkoja on, että olisi vaan pitänyt laittaa sisään. Vähän loppu sitten tietysti. Työkalut siinä lopussa, että Ilves laittoi sen bussin siihen 16, niin meillä sitten Maikki isona miehenä lähti pois, niin ne keskityspallotkin, niin ei niistä sitten enää vaaraa ollut. Ja sitten kun sen bussin saa siihen, niin vaikea se on murtaa, että kyllä me olisi pitänyt tämä peli ratkaista ekalla puolella. Että silloin ehdottomasti tehdä se 1-0 maali ja sitten peli olisi selvästi helpottu. Eli Ilveksen bussi ja Ilveksen puolustus, niin ne oli tänään niin kuin rauhoittaa sanottuna näin. Niin, tämä oltiin huomioista. En tiedä, mutta ei me. Kyllä siinä niin kuin alussa annettiin kyllä kaikkemme, että ei semmoista yrityksestä ei ainakaan alussa voi puhua syyttää. Että, mut ei. Aina ei onnistu. Onko Antti? Jos ei ole, niin päästetään nuo pelaajat tässä suihkuun, saatte menee ja tehdään valmiiksi. No niin, kiitos. Kiitos. No niin, ja Kete Armstrong vielä sitten. Oletko yhtä tyytyväinen kuin tässä sun vieruskaveri, Kete ja pelaajat? Joo, no jos ajatellaan, oli en alkanut harjoitella vain muutama viikko sitten. Taas oli tulossa takaisin alkukesällä ja ilmeisesti muutama kylki meni rikki siinä ensimmäisessä harjoituksessa, oli taas pois. Ja hänellä on ollut tavoite tänä vuonna, jos hän saa 1 minuutti tuota Veikkausliigassa. Sitten hän saa sitten se 6 täyteen siinä mielessä. Mutta mä en tiedä, meillä on Ropsia vasta. Mä en tiedä, mikä nyt tapahtui tuota Ropsia vastaan, kun me pelattiin semifinaalissa liigakupissa. Meillä oli 10 pelaajaa pois flunsan takia. Keväällä me hävisimme 1-0, meillä oli 6 pelaajaa pois. Me pelätiin täällä, hävisi 4-1, 2 pelijät loukaantui, kun meillä oli vain 16 pelijät mukaan, 2 loukaantui alkuverryttelyssä. Ja nyt tänään meillä oli aika paljon pelijät pois kanssa, mutta täytyy nostaa hattu meidän pelijälle. Ne taisteli loppuun asti. Pikkuilla onnilla olisi ehkä nappanut voitto jopa siinä, että me sai pari-kolmi vasta hyökkäyksiä.
Että Olli ei ollut aina, joka teki debutti tänään. Siellä oli Mikko Jussi Laine, joka on harjoitellut meidän kanssa kaksi kertaa hänen elämässä. Tuli kentälle tänään loppuvaiheessa ja meillä oli kaksi B-junut 0-0-99 pelejä siellä penkilläkin. Eli siinä näkee se tilanne, mikä on, että mun täytyy olla ylityytyväinen sillä, että me saitiin pisteet tänään. Robs ei ole vahingossa siellä, missä ne ovat. Että mä oon kuitenkin voittanut 7 kertaa kotona useammat matchit vierassa ja roiku siellä Hoikon kanssa, että on äärimmäisen hyvä piste meille. Kyllä, Hekelle kysymyksiä. Kuinka raskasta oikein on niin ylipäätään kuin amatöörin joukkue ja nyt kausi alkaa olla jo siellä loppupuoliskoa, niin miten tuo joukkueen psyykkaaminen, niin kuinka helppoa se on nyt taas lämmin ilma ja pitkä matka, niin miten on jätkät jaksaa? Että... No, se vitsi ennen viime viikon peli Jarua vasta, että meillä oli 6 pelejä, jolla oli 3 korttia, että oli, se kysymys oli siitä, kuinka monta on tässä 4. kortti, että ei tarvitse mennä Roveniemelle itse asiassa. Hynynen oli ne, joka sai ne kortit. Mutta me puhuttiin kevät aikana, me oli varma, että meillä on kesäaikana paljon parempi, koska me pystyy harjoittelemaan silloin, kun me haluamme harjoitella periaatteessa. Meillä on aika hyvä rytmi ja pelejät, muutama pele sai tuoda kesälomakin, että me sai harjoitella, ne on levänenä ja sen takia meillä on hyviä tuloksia ja suukot hyviä esityksiäkin välillä. Mutta nyt Tämä on loistava piste. Meillä on HJK ensi viikolla, sitten on maajoukkuetauko, sitten alkaa taas rumba, kun pelijät on töissä, ja meillä on 4 pelikauden viikon sisällä, missä meillä on vain valmistautuva ja recuperation sitten. Eli meillä on, se näkee sitten ensi kuun alussa mun mielestä. Mutta jos meillä on nyt, mä en tiedä kuinka monta pistettä, onko se 8 pistettä. Meillä oli periaatteessa tavoite ennen sarjan alkuun, että jos me saadaan 3-3 pistettä, se olisi todella huono säkä, jos me mennään alas 33 pistelle. Eli me ollaan vain 5 pistettä enää saatava ja meillä on 10 peli pelattava. 9 pinnaa kaulaa tänne karsien paikkaan. Anteeksi? 9 pistettä on kaulaa karsien paikkaan tänne. Onko? En mä tiedä. Joo, no sitten se on hyvä sitten. Montakuun pelaajaa sulla oli pelitiemus tai loukkaantunut tästä pelistä? Tästä pelistä oli pois Hynynen, Aho, Kujula, Korte. Juuti meni perkele naimisiin tänään. Ja sitten meidän toinen maalivahti oli pois, koska se oli pestistä. Emenike oli pois tietenkin ja Mäkijärvi just lähti. Aika paljon pelejä pois, jos ajatellaan, että mikä meidän joukko oli kaavailtu pari kuukautta sitten. Eli sen takia se on niin arvokas piste. Vielä kekille kysymyksiä. Jos sekin mennään Juha-maiseen, Juha, et ole varmaan kautta tyytyväinen tässä 2 herraspyydessä. No ei, mäkin laskin näitä meidän poissaoloja, mutta tällä materiaalilla 6 poissaoloja, niin olihan se niinku hyvin kuitenkin niinku tsempattu ja yhtenäisesti pelattu. Tällä 3. kierroksella niin nyt on aloitettu voitto, tasapeli ja tämä aloitettiin 2. ollaan sarjassa. Nyt kuitenkin niin kuin, on tuo niin kuin vähimmäispistemäärä ainakin siihen, että mitä niin kuin, miten kuljetaan eteenpäin. Eli piste keskiarvo on ihan 3. kierroksella hyvä, mutta totta kai tällä viikolla jää mietityttää ja jos niin kuin on negatiivinen ihminen, niin voi alkaa niin kuin mietiskelle pitkänkin aikaa. Miksei 70 minuuttia tee IFK:ta vastaan tai miksei nyt saatu maalia. Mutta jos maalintekoa ajatellaan, niin se, että kun me jossakin vaiheessa ollaan tehty ihan mukavasti maaleja, ei mitenkään ylipursoavasti, niin silloin meillä on ollut siellä Pirine laidalla ja Kokko keskellä ja Saksalla toisella reunalla. Ja nyt me ollaan niin kuin pelattu, ensimmäinen peli pelattiin ilman heitä käytännössä ja nyt pelattiin niin kuin niin, että niistä on yksi jäljellä. Että ei, siis, kaikkia ei voi niinku vaatia, että se vaan menee sillä tavalla, että sitten siellä ei niinku voi olla, että sitten me Rovaniemen palloseura tällä hetkellä oltaisiin niin valmiita, että sitten pannaan vaan uutta jätkää taas tulee maaleja. Totta kai me toivotaan sitä ja me halutaan luoda ne olosuhteet semmoiseksi, että se onnistuisi. Ja tänäänkin se oli pienestä kiinni, kyllä mä katsoin, että eka jakso oli 3-4 semmoista paikkaa, että niistä olisi voinut tehdä maaliin semmoisena parempana, mutta se ei vaan tapahtunut sitten. Ilves totta kai niin kuin taisteli hyvin, mutta kyllähän maailmanlaajuisesti on tosi vaikeita tapahtumia nää, että onko sillä 9 vai 10 kaveria sitten tekemässä semmoinen Sunderland Newcastle bus tulee sinne
parkkeerattuna, niin kyllä se on, se on helvetin haastavaa, vaikka olet hyväkin pelimies. Tänään ei onnistuttu ja totta kai siitä, niin kuin, eihän me niin kuin iloisia olla ja olemme jonkun verran pettyneitä, mutta kyllä sillä kaikki mun mielestä yritti parhaansa. Mutta tämä vaan niin kuin osoitti se, että pelin avaamisessa on parannettavaa. Pelirakentelussa on parannettavaa. Juoksuissa selustaan on parannettavaa. Syötössä selustaan on parannettavaa. Maalinteossa on parannettavaa. Ja kun sen niin kuin ymmärtää, niin se on taas sitten se seuraava fokus maanantaina ja sitä jatketaan. Mä uskon, että tämä viimeisen kahden kuukauden aikana pystytään vielä petraamaan. Silti 5 pistettä näistä 3 pelistä ja tänään tasapelikin niin rimaa hipoi, niin nämä on kuitenkin niitä oikeita tuloksia, kun siellä 7 joukkuetta tappelee mitalleista. Sanoit Juha ennen peliä, että pitää saada pallo liikkuu siinä keskellä ja väsyttää Ilvestä. Ja ekalla jaksolla tuntui varsinkin siinä vikakymppi, että Ilves oli jo aika kanveisissa, oli hyviä paikkoja, mutta sitten tokalla jotenkin odotin, että Ilves olisi väsättänyt, mutta jotenkin tuntui, että Ilves saisi taas voimaa. Ja teillä jotenkin ehkä taas hidastui se syöttöpeli, mitä oli alussa. Niin se on niin kuin 90 minuuttia, niin kyllähän siinä tapahtuu kaikenlaisia niin kuin pelaajiston elimistössä ja päässä ja joka puolella. Että niihin kaikki ei voi vaan vaikuttaa. Mutta tänään oli tarkoitus pelata laita pelaajille ja varsinkin oikeassa reunassa 1-1 tilanteita saan niin kohtuullisen tyytyväinen, mutta tämä puolella kysyy, että näyttikö se teidän mielestä, että me yritetään sinne. Ja näyttikö se siltä, että me piristä yritetään pelata selustaan. Okkonen pelasi kerran puhtaasti sen, mutta muut ei ollut oikein hyvin. Ja sitten se jostakin syystä se muodostui, se eka jakso, että Abdu Jamme oli välillä pystyjuoksussa ja taustakierroissa ja antamassa niitä ratkaisusyöttejä ja niistä 5 epäonnistuu. Sitten se oli niin kuin ihan käsittämätön juttu, että sen pallon olisi voinut pelata jollekin muulle, joka niin kuin on keskittynyt siihen asiaan. Kuinka pitkään tässä nyt Janne on ollut jo aika kauan aikaa, niin sitten Kokko myös, mikä on heidän toipumisaikataulu, vai onko semmoista? No, Jannehan voi ehkä tulla tässä niin kuin viikon sisään, mutta pitää olla tarkkana, koska viime kerralla kuviteltiin näin, mutta sitten edeltävissä harjoituksissa niin sitten vielä tapahtui jotakin, kun oli pakko kokeilla, että kestääkö. Ja kokosta nyt on hirveän vaikea sanoa, että jos on nivus repeämä, niin sehän tarkoittaa sitä, että se voi olla loppukausi tai se voi olla niin kuin ihmeparantuminen maaottelutauon jälkeen. Sitten Roihasta ei tiedä, että menikö kausi sitten kokonaan etässä. Mikä hänelle tässä tuli ihan kerrottu? Sillä on joku tämmöinen törmäys oli Lahdenmäen kanssa harjoituksessa niin kuin samaan palloon. Ja siinä on missä jalkapöydässä murtuma sitten. Ainakin lääkäri tuossa sanoi, että hän sanoi mulle, että jos nyt pelaa, niin voi olla, että 2 vuoteen ei pelaa. Että se oli niin kuin viesti mulle ja sitten näillä opinnoilla niin ei paljon väitetä vastaan. Jos ei, niin päätetään. Kiitos. Kiitos. 6 ottelua ja hoitanut hienosti.